Morjesta. Pikku esittely tällaisesta puristin työkalusta, kun tuli tehtyä. Sain tommosen pienen toimeksiannon tällaisesta puristimen tekemisestä. Sillä asiakkaalla oli ongelma, että ne tekee johtosarjoja ja ne käyttää tämmöisiä vakon jousiliittimiä. Ja sit kun niitä on niin suuri määrä tehtävänä, niin he haluaa jotenkin automatisoida, ettei tarvitse käsin puristella näitä kaikkia. Ja mulle tuli tämmönen pikku jopi sitten ja sain heiltä tämmösen painelmasylinteri sitten ja tän ympärille. Sitten mä lähdin rakentamaan tämmöstä puristin härveliä. Eli tein ihan suunnitelman tosta ja mulla on tämmönen AutoCAD-kopio, tai siis ei mikään AutoCAD-kopio, vaan tämmönen halpis CAD, vastaava kuin AutoCAD, mutta ihan toimiva peli. Tällä tein nyt tämmösen pikkusuunnitelman ja sit valmistin osat ja nyt sit tarttis viedä tätä tonne asiakkaalle testikäyttöön. Eli tää nyt toimii semmoinen, että liitin tulee sit tohon ja sitten tuolla on ne piikit, mitkä puristaa ne jousiliittimet auki. Eli paineilmalla toimii varmaan sitten ihan jalkapolkimella tai millä sitten käyttääkään. Semmonen tuli tehtyä. Ja sitten tässä on tietty näet tämmöiset vasteet, millä sit saa erilevyiset liittimet tuohon laitettua. Tolla viisiin. Jepulis, tämmönen on nyt sitten tehty ja sitten sen verran tästä vielä puuttuu, että tuohon tarvitsisi joku suojapellit rakentaa ympäri, ettei sit käyttäjä tunge sormias tonne vahingossa väliin, kun tätä käyttelee. Tän näköinen. No, demo taas nyt vielä millä tää toimii, eli liitin tonne oman kolonsa. Sitten paineilmaa. Johdot paikalle. Ja liitin pois. Ja johdot on siinä kiinni. Otetaan johdot vielä pois. Elikkä tollain johdot pois ja tämmöttis.